sullapas näyttää olevan hauskaa. Tää on tajuttoman vaikea bossi. Haluutsä auttaa mua? En. Come on, vaan tää yksi kenttä. Mikset pyydä uutta kämppistäsi apua? No ei todellakaan, se on outo ja kiusallinen ja se hymyilee ärsyttävästi. No, jos olet noin ujo, niin minä voin käydä pyytämässä. Ei, älä! Tervehdys, uusi kasvo. Nimeni on Raineri Kottonen. Hauska tutustua. Okei. Ja mikäs on sinun? Nämä. Vai että tällainen tapaus? Mikä on sinun nimesi? Petri. Vai Petri? No mutta Petri, menetkös pelaamaan videopelejä tämän Helin kanssa? Hän on oikein kiva tyttö ja pitäisi siitä kovasti. Okei. Olipas tätä tyyppiä helppo suostutella. No, jääpähän minulle aikaa tärkeämpiin asioihin. Moikka! Sä oot kuulemma kiva tyttö. Mä pelaan nyt sun kanssa videopelejä. Hävisit pelin! Hävisit pelin! Hävisit pelin! Tervehdys, nuori soturi! Auta meitä törkytärvelijöitä tärvelemään turkasen törkeät törkytörjäiset! Tärvele törjäisiä lyömällä, potkimalla ja joskus jopa Super Mega Double Super Blaster Ultra Super Giga Super Hyper Super Tykillä! Mutta varo, ettei törjäinen tärvele sinua! Tai kuolet ja häviät pelin! Toi seikka on hyvä pitää mielessä. Ehkä jopa pärjäisit vähän paremmin. Oot sä okei? Mitä mä tein? Mitä sä teit? En mä tehnyt mitään! Mä vaan näytin sille ton pelin tutoriaalin! Vaikuttaa siltä, että häntä on niin helppo manipuloida, että hän sekosi pelkästä pelin tutoriaalista! Mutta Heli, tee jotain! Niinku mitä? Mitä vain! Heli! Hyppää painamalla kolmionäppäintä! Mitä täällä tapahtuu? Heli, sammuta peli! Tämä on vaarallista! Miten niin? Enhän mä sentään ammuskele Super Mega Double Super Blaster Ultra Super Giga Super Hyper Super Tykillä. Niin, mitähän tapahtuu, jos koitan ampua Super Mega Double Super Blaster Ultra Super Giga Super Hyper Super Tykillä? Heli, älä tee sitä! Ei! Pum. Joo, eiköhän se ole parasta, että me suljetaan se peli ennen kuin me loukataan itsemme. Mitä tapahtui?